Tämän opetustuokion aiheena on ideat, idean kehittäminen ja ongelmanratkaisu. Lähdetään liikkeelle ideasta. Eli mikä idea on, miten sitä voidaan määritellä. Ideahan on terminä tai käsitteenä hirveän laaja ja sillä on monia erilaisia merkityksiä, vähän riippuen aina siitä, että missä yhteydessä ollaan. Mä oon tähän poiminut 3 tämmöistä mun mielestä liiketoiminnan näkökulmasta oleellista merkitystä, mitä idealle voidaan antaa. Ensimmäisenä on se, että idea on tämmöinen luonnosmainen esiajatus. Eli se on ikään kuin jonkun isomman siemen, se ensimmäinen askel, mistä sitten lähdetään menemään eteenpäin. Eli ei vielä mitään valmista tai kovinkaan konkreettista, vaan nimenomaan luonnosmainen, hattaramainen ajatus. Idea uutuutena liittyy sitten taas ehkä tämmöisiin innovaatioihin enemmän. Eli silloin se ajatus on siinä, että idean pitää olla jotakin uutta ja erilaista. Jotakin, mitä aikaisemmin ei ole ollut olemassa. 3. ajatus tai määrite idealle on sitten idea keksintönä. Eli se on tämmöinen toimiva luomus. Eli ei riitä, että se on vain ajatus jostain, vaan se on enemmänkin pidemmälle viety uusi idea, uusi keksintö, jotakin hieman konkreettisempaa. Ja aina kun meillä on näitä ideoita ja liiketoimintaan liittyviä ideoita, niin siellä on vähän semmoinen tausta-ajatus, lähtöajatus siellä myös, että siellä jossain on se ongelma, minkä se idea ratkaisee. Palataan tähän vähän myöhemmin tässä opetustuokiossa. Ideoiden lisäksi on sitten tietenkin olemassa liikeidea, mikä on siellä liiketoiminnan ihan ytimessä. Yleensä liikeidea edeltää yritysidea, joka on vähän se, niin kuin, voisiko sanoa, että se on se, miksi sitä liiketoimintaa tehdään. Mikä on sen liiketoiminnan tarkoitus. Eli yritysidea voi olla esimerkiksi se, että sinulla on lemmikkieläinhoitola. Ja liikeidea sitten kertoo, että miten sinä sitä yritysideasi viet eteenpäin. Esimerkiksi millaisia palveluita ja tuotteita se sinun yrityksessä tarjoaa, eli miten käytännössä teet sitä yritystoimintaa, kenelle sinä myyt, ketkä on niitä asiakkaita ja miten myynti tapahtuu. Näitä kaikkea se liikeidea sitten kertoo ja täsmentää. Ja esimerkkinä tämmöistä liikeideasta voisi olla esimerkiksi, jos yritysideana on lemmikkieläinhoitola, niin liikeidea sitten kertoo, että sinä tarjoat palveluna koirien majoitustoimintaa omassa kodissasi ihmisille, jotka viettää kiireistä arkea. He on ihan hyvätuloisia ja lemmikit olisivat liikaa yksin kotona. He tuovat ne sinulle hoitoon. Ja miksi on tärkeää tietää, mikä se liikeidea on ja miten se eroaa siitä yritysideasta, on se, että jos haet esimerkiksi rahoitusta tai tulee tarve täyttää liiketoimintasuunnitelmaa, niin niissä hirveän usein pyydetään tiivistämään se oma liikeidea. Niin silloin sun täytyy tietää, mistä on kyse, kun puhutaan liikeideasta. Yksi tärkeä huomio, kun puhutaan ideoista, on se, että idea ja asia on 2 eri asiaa. Eli siinä, missä idealla on monia määritteitä, niin se kuitenkin on jotakin, voisiko sanoa, riittävän konkreettista, riittävän yksityiskohtaista. Se ei ole vain jokin asia. Esimerkiksi markkinointi on tämmöinen käsite tai alue tai ala, johon liittyy monia asioita. Markkinointikampanja paikallislehdessä on jo idea, joka liittyy tähän asiaan nimeltä markkinointi. Sosiaalinen media on asia, ellei sinä ole keksinyt sosiaalista mediaa, esimerkiksi Facebookia, Instagramia tai jotakin muuta isoa sosiaalisen median alustaa tai sitä sosiaalista mediaa itsessänsä. Mutta kissamaskotti, joka tuottaa somesisältöä, on sitten jo sosiaaliseen mediaan liittyvä idea. Uusi ruoka on enemmänkin kategoria ja uusi kissan ruokaporosta on sitten taas jo idea. Eli siinä vaiheessa, kun lähdet miettimään uusia ideoita tai yrität bongata tai kerrot niistä omista ideoista, niin katso, että ne on ideoita eikä asioita. Koska monesti esimerkiksi markkinointi on yritykselle tärkeää, mutta jos mietitään, että uusia ideoita siihen markkinointiin, niin pelkkä se markkinoinnin mainitseminen ei tarkoita mitään uutta, tai se ei tarkoita, että sinulla olisi ideoita siihen liittyen. Eli on riittävän yksityiskohtainen, riittävän konkreettinen, kun olet tekemissä ideoiden kanssa. Kun puhutaan ideoista ja liiketoiminnasta, niin usein puhutaan myös innovaatioista. Ja innovaatio on määritelmällisesti jotakin uutta, mihin liittyy liiketoimintaa. Usein innovaatiota ehkä vähän pelätään, koska monesti me ajatellaan, että se pitää olla jotakin niin valtavan uutta, ihmeellistä, erilaista, että se mullistaa koko maailman. Eli puhutaan vähän tämmöistä niin sanotusta häiritsevistä innovaatioista. Mutta jos me mietitään innovaatiota määritelmänä, niin usein voidaan ajatella, että siinä on 3 eri tasoa. Ensimmäinen on, että innovaatio on uusi yritykselle. Ja se riittää. Jos sinulla on idea, joka on uusi sille yritykselle, se on innovaatio. Voi olla, että se sun ideas on uusi sille koko toimialalle. Se on esimerkiksi lainattu toiselta toimialalta, vähän muokattu ja esitetty toiselle toimialalle. Se on silloin innovaatio. Se on uusi toimialalle.
Ja voi olla, että sinulla on niin uusi idea, niin erilainen idea, että se on uusi koko maailmalle. Ja kyllä sekin on innovaatio. Mutta mä väitän ilman tutkimusdataa tässä nyt, että 99% innovaatioista on tasolla uusi yritykselle. Ja hyvä niin. Ei niiden tarvikaan kaikkien pyrkiä olemaan uusia maailmalle tason innovaatioita. Jos valitaan melkein mikä tahansa paikkakunta Suomessa, missä on vähänkään enemmän asiakkaita, asukkaita, niin kaikissa niissä toimii useita partureita ja kampaamoja. Ja todennäköisesti yksikään niistä ei tule tuottamaan uusia toimialalle tai uusia maailmalle tason innovaatioita koko olemassaolonsa aikana, eikä se haittaa. Voi olla, että sieltä syntyy uusia yrityksille tason innovaatioita, ja se on hyvä. Eli se, että yritys ei tuota maailmaan muuttavia innovaatioita, ei tee sitä huonoa yritystä tai huonoa yritystoimintaa. Suurin osa yritystoiminnasta on siellä innovaatioiden jopa kokonaan ulkopuolella tai uusi yritykselle tason innovaatioissa. Ja näin se menee. Eli ei kannata pelätä niitä innovaatioita. Jos hakee vaikka innovaatiorahoitusta, niin kannattaa perehtyä, että mitkä siellä on ne innovaation määritteet, minkä tyyppisiä innovaatioita haetaan. Ja vielä tämmöinen yksi kaavio innovaatioihin liittyen. Monesti kun puhutaan innovaatioista, niin puhutaan toki ideoista, saataan puhua myös keksinnöistä ja sitten tietysti niistä innovaatioista itsestänsä. Jos sun tuotevalikoimaan kuuluu jotakin fyysisiä tuotteita, eli jotakin mitä voidaan mitata, piirtää, mallintaa, jolle voidaan hakea esimerkiksi patentti tai mallisuoja, niin usein idean ja innovaation välissä on keksintö. Eli sitä ideasta tehdään keksintö ja sitten se keksintö viedään innovaatioksi. No mikä on innovaation ja keksinnön ero? No se on se kaupallistaminen. Voi olla, että teillä on varastot täynnä erilaisia keksintöjä, mutta niin kauan kuin niihin ei liity kaupallista ulottuvuutta, niitä ei ole lähdetty kaupallistamaan, niin ne eivät ole innovaatioita. Ne on vain keksintöjä. Jos on sellainen idea, jonka pystyy suojaamaan esimerkiksi mallisuojan tai patentin avulla, niin se kannattaa suojata. Eli kannattaa tehdä se keksintö ennen kuin sen vie sitten innovaationa markkinoille. Jos on esimerkiksi palveluista kyse, niin palvelua ei sinänsä voi suojata, ideaa ei voi suojata. On paljon asioita, mitä voi suojata, mutta sitä ideaa itsessänsä, konseptia ei pysty suojaamaan. Jolloin sitä ideasta tehdään sitten suoraan esimerkiksi palveluinnovaatio. Koska tosiaan keksintö vaatii sen esimerkiksi mallisuojan patentin, niin palvelut ovat automaattisesti keksintöjen ulkopuolella. Mutta molemmista voidaan tehdä innovaatioita, niin palveluista kuin tuotteista. Mainitsin ongelmat jo siinä kohdassa, kun puhuin ideoista. Eli ideahan on liiketoiminnan yhteydessä etenkin, niin se idea on ratkaisuehdotus joko keksittyyn tai todelliseen ongelmaan. Eli kun tehdään liiketoimintaa, niin se tausta-ajatus on, että sillä asiakkaalla tai käyttäjällä heillä on joku ongelma, jonka se teidän ideanne ratkaisee. Eli on yhtä tärkeää tunnistaa niitä ongelmia, kuin keksiä niitä ideoita. Henry Fordin sanomaksi on toisinaan väitetty lausahdusta, jos olisin kysynyt ihmisiltä, mitä he haluavat, he olisivat vastanneet nopeampia hevosia. Henry Ford ei kyseistä lausetta ole sanonut, mutta se on mielenkiintoinen lause. Ja siinä nimenomaan se ajatus on, että asiakkaalla on ongelma ja se pitäisi mahdollisesti ratkaista. Eli mikä on se ongelma, mikä polttelee siellä asiakkaan käyttäjän elämässä. Eli on tosi tärkeää ymmärtää niitä omia käyttäjiä, kohderyhmiä, jotta ymmärtää sitä ongelmaa, johon voi tuottaa ideoita. Aina ne ongelmat eivät ole todellisia. Voi olla, että me kehitetään koko ajan uusia ongelmia, joihin voidaan sitten myydä ratkaisuja. Tai että käyttäjät, asiakkaat eivät ole tiedostaneet, että heillä tämmöinen ongelma on. Eli joskus joudutaan myymään se ongelma, jotta voidaan myydä se idea sen jälkeen. Mutta yritä miettiä, mitkä on ne ongelmat, mitä sinä voit ratkaista. Onko se relevantti ongelma ja mitä siitä ongelmasta pitäisi ajatella. Eli kun sitten niitä ideoita on, niitä ratkaisuehdotuksia siihen tunnistettuun tai kehitettyyn ongelmaan, niin on myös syytä välillä pohtia hivenen sitä ongelmaa. Eli monet meidän ihan todelliset ongelmat on aika valtavia ja monimutkaisia ongelmia. Ja ei tarvitse ajatella, että pitäisi kyetä ratkaisemaan se koko ongelma. Usein riittää, että teillä on tarjota ratkaisu siihen osaongelmaan. Jos me mietitään vaikka sähköskuutteja, niin yksi osaongelma on se, että ne ovat kaupunkien keskustoissa tiellä. Ja sitten jos mietitään, että mitä kaikkea tähän ongelmaan liittyy, voi olla, että te pystytte ratkaisemaan sen osaongelman, että skuutit on kaupunkien keskustoissa tiellä sillä lailla, että te tarjoatte sinne parkkitilaa niille. Kehitätte jonkun sovelluksen tai muun palvelun, mikä tarjoaa tilaa, että voit tähän jättää luvallisesti sen skuutin parkkiin. Silloin te ratkaisette sitä osaongelmaa siellä
mikä liittyy siihen, että ne skuutit on tiellä. Yksi syy siihen on, että ei ole parkkitilaa, että ne on tiellä. No mikä sitten voisi olla tässä esimerkiksi se koko ongelma, mihin tämä skuuttien tiellä oleminen liittyy tai siihen se parkkeeraamisen hankaluus liittyy, voi olla esimerkiksi se kaavoitus. Eli siinä vaiheessa, kun kaupunkien keskustoja on kaavoitettu viimeisten 50 tai 100 vuoden tai pidemmänkin ajan kuluessa, niin sähköskuutteja ei ollut olemassakaan, joten niitä ei ole huomioitu siellä kaavoituksessa ollenkaan. Niin kyllä, niille ei ole tilaa kaupunkikeskustossa. Se on ehkä se iso ongelma, mitä ei luultavasti esimerkiksi yritystoiminnalla yksistäänsä pystytä ratkaisemaan. Se on niin monitahoinen ongelma. Mutta te voitte tarjota ratkaisua sinne osaongelmaan, esimerkiksi sinne skuuttien pysäköintiin. Eli kannattaa vähän katsoa, että mihin se teidän valitsemanne ongelma liittyy. Onko se, ratkaisetteko te sitä koko ongelmaa, osaongelmaa, onko siellä muitakin osaongelmia, mihin te pystytte tarjoamaan sitten vaikka toisen näköistä ratkaisua, että teillä on useampia tuotteita. Eli pyrkikää tunnistamaan sitä ydinongelmaa, mikä siellä on, niitä osaongelmia, mutta myös yritä tunnistaa ratkaisemisen arvoiset ongelmat. Eli vaikka ongelma olisi todellinen, niin se ei aina ole ratkaisemisen arvoinen ongelma. Joitakin vuosia sitten markkinoilla oli esimerkiksi tämmöinen tuote kuin teepussin puristin. Se oli semmoinen muovinen lärpäke, millä pystyi puristamaan teepussista vedet pois sen jälkeen, kun sitä oli käyttänyt. Ja kyllä, se on ihan todellinen ongelma, että teepussihan on märkä, kun sen nostaa sieltä teekupista. Mutta luultavasti kovin moni ei ollut valmis sijoittamaan ensimmäistäkään euroa siihen, että he olisivat ostaneet teepussin puristimen. Koska sen saman ongelman voi ratkaista monella muullakin tapaa. Voi käyttää vaikka teelusikkaa. Eli ongelma oli ihan todellinen, mutta se ei ollut ratkaisemisen arvoinen ongelma. Eli sitä ei koettu riittävän merkitykselliseksi ongelmaksi. Joskus taas ongelmat, jotka tietysti meissä ei oikeasti ole todellisia ongelmia, jos nyt näin voi sanoa, niin koetaan ratkaisemisen arvoisiksi ongelmiksi. Esimerkiksi jos mietitään vaateteollisuutta, niin me ei tarvita niin paljon vaatteita kuin meillä on, tai me ei tarvita joka syksy ja kevät uuden värisiä vaatteita, mutta me koetaan se ongelmaksi, jos me ei olla muodinmukaisesti pukeutuneita. Eli silloin me haetaan niihin ratkaisuja ja ollaan valmiita panostamaan uusiin vaatteisiin hurjalla tahdilla. Eli pyrit tunnistamaan ne ongelmaan liittyvät erilaiset ongelmat ja kokonaisuudet. Ratkotteko ydinongelmaa, osaongelmia ja onko se sun valitsemas ongelma, mihin sun idea keskittyy, ratkaisemisen arvoinen ongelma. Lopuksi vielä palaan kysymykset, mistä ideoita voi löytää. No, kannattaa pyrkiä löytämään niitä ihmisten ongelmia. Eli ne ideathan on siellä, missä on ne ongelmat. Millaisia ongelmia ja haasteita ihmisillä on jokapäiväisessä elämässään tai yrityksillä? Kannattaa käydä läpi erilaisia sanomalehtiä, aikakauslehtiä, sosiaalisen median kanavia, blogeja, vaikka mitä. Mistä ihmiset valittaa? Mitä he purnaavat siellä? Mikä he kertovat olevan ongelma? Aina sitä ongelmaa ei osata sanottaa suoraan. Ja silloin siinä voi olla, että teidän pitää vähän tulkita, että mitäs täällä nyt tarkoitetaankaan. Mutta kannattaa vähän kaivella, pitää silmiä korvia auki, mistä ihmiset valittaa, millaisia ongelmia heillä on. Kun te bongaatte mielenkiintoisen ongelman, niin sitten jäljellä on se seuraava askel, että sitten pitää vaan kehittää siihen niitä toimivia ratkaisuja eli ideoita. Mutta yksi tapa lähestyä näitä liikeideoita on tosiaan se, että yritätte löytää mielenkiintoisia ongelmia, joihin ei ole jo tarjolla hyviä ratkaisuja tai johon te voitte kehittää paremman ratkaisun kuin jo tarjolla olevat. Jos palaan vähän sen siihen nopeiden hevosten ongelmaan, niin jo silloin, kun ensimmäiset autot tuli markkinoille, niin ongelmahan, eli ihmisten kulkeminen oli jo ratkaistu esimerkiksi hevosten avulla. Oli hevosia käytössä, oli hevoskärryjä, mutta autot tarjosi siihen tunnistettuun ongelmaan paremman ratkaisun, jota ihmiset itse eivät olleet keksineet, vaan autoteollisuus sen keksi. Eli voi olla, että se ongelma on jo ratkaistu jollakin tavalla, mutta se ratkaisu ei ole hyvä ja teillä on siihen tarjota parempi ratkaisu. Silloin teillä on siinä hyvä idea tai ongelmaan ei ole oikein minkäännäköistä ratkaisua vielä toistaiseksi. Eli kun kuljet kadulla, kauppakeskuksissa, luet artikkeleita lehdestä tai seikkailet sosiaalisen median syövereissä, niin kiinnitä huomiota, että millaisia ongelmia, haasteita ihmisillä tai organisaatioilla on. Kiitos.